Millaistahan on työskennellä aikuisopiskelijoiden parissa? Se on kuitenkin lähtökohta se, että jokaiselle pitäisi saada se koulutus niin kuin aikaiseksi. Haastavahan se on kaikin puolin niin kouluttajan osallakin varmaan oppilaankin osalta, että joutuu mennä niin kuin vähän syvemmälle ihmiseen ja näin, mutta sanotaan, että ihan hyvä minun kohdalla, mitä olen tässä kouluttanut, niin on ollut hyvä ja haastava. Erinomaisen hyvin. Aikuisopiskelijoiden kanssa työskentely on siksi niin hauskaa ja motivoivaa opettajalle, koska aikuisopiskelijoilla itsellään on halu oppia. Oppimisen motivointi ei ole enää sen opettamisen pääasia, vaan opettamisen pääasia on silloin löytää ja antaa näille opiskelijoille heidän tarvitsemansa tieto ja heidän haluamansa tieto. Hyvin motivoivaa ja hyvin hauskaa vielä kaiken lisäksi. Kun maali on saavutettu ja uudet haasteet odottavat, miten menneen aikuisopiskelun voisi tiivistää? Aram on valmistunut Noste-koulutuksesta. Aram, mikä oli sun lähtökohta, kun tulit koulutukseen? Vuonna 2005 mä aloitin toimittajana Lähiradiossa Kurdin ohjelman tekemistä. Eli Kurdin radio oli alussa tunti, sen jälkeen 2 tuntia me tehtiin kurdilla kielellä Suomen kurdilaisen asuville. Ja ohjelmat oli uutiset sekä haastattelua ja keskustelua. Mikä sai sinut Noste-koulutukseen? Kun mä olin radiossa ilman todistusta, eli toiminut toimittajaksi, mutta se ei ollut mitään koulutusta, ei ollut mitään todistusta. Mä hain sen Noste-projektin tai tämän koulutuksen. Mä yritin tai halunnut saada tutkintoa, ammattitutkintoa. Ja sen lisäksi se, kun oli TV- ja radion koulutusta, mä olen kiinnostunut myöskin TV. Miten sä maahanmuuttajana koit opiskelun Suomessa? Oikeasti se suomen kieli on vaikea. Sen lisäksi median koulun ja median se ammatti on lisäksi toinen kerta on hankala ja vaikea. Eli Suomen mediasta ja puhuttiin Suomen ihan elämästä, piti olla ihan kaikista kaikki tietää. Ja kun yhteiskunnan on sellainen toimi ja media toimii mukaan, mekin piti olla, että ihan vauhtia kokeillaan kaikki ja kuuntelen kaikki ja menen eteenpäin ja seuraa kaikkea. No millä tavalla sä kulttuurisesti huomasit eroavaisuuksia toimintatavoissa? Ilman muuta kulttuuri on vaihta ja median kulttuuri on vaihta. Eli enemmän Itämaa tai meidän se mediakulttuuri on eri. Ei ole sellainen sananvapaus sama kuin se, mitä on Suomessa koettiin ja käsiteltiin. Kyllä koulun aikana me keskusteltiin paljon maahanmuuttajien asioista, maahanmuuttajien mediasta Suomessa ja niin kun miksi ei anneta enemmän roolia maahanmuuttajille, eli Suomen median, että osallistuu. Minkä takia onko se tutkinto, onko se ilman koulutusta ei pääse sisään Suomen median, minkä takia. Ja me sekä että me kokeiltiin ja se tunnettiin, että kyllä voi olla se median kulttuuri tarvi, vaikka jos on suomalainenkin, tavallinen suomalainen, ei ilman koulutusta tai mediasta ei pääse median sisään. Sen lisäksi me maahanmuuttajat 2 kertaa pitää ihan vauhtia ja päästä sisään. Ja se oli hankaluus mun mielestä pitää ahkerasti toimia mukaan
Ja joskus koulussa, eli tunnissa me keskusteltiin joku ohjelma TV:ssä. Mulla ei ollut sellainen, eli tietoa tästä ohjelmasta. Se oli vähän vaikea. Että millä tavalla sä koit koulutuksen tason? Koulutus mulle oli tosi hyvä ja mä oppinut paljon ja paljon tehtäviä tehnyt ja sen kautta mä olen tällä hetkellä eli töissä. Jos ei ollut tämä koulu, se oli hankala löytää TV-asemaan, TV:n töitä. Kumpi sua kehitti enemmän, luennot, eli tämä kirjallinen puoli, vai sitten tämä käytännön opiskelu? Kyllä molemmat on se auttanut. Eli luennot oli tosi tärkeää, että mä rakentan